Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me mennään tsekkaan ja testaan ekaa kertaa Dudesonit Activity Parkki täällä Idea Parkissa Seinäjoella. Meillä on mukana avustaja, koska se osaa tehdä hienoja temppuja trampoliinilla. Täältähän se löytyy Rollsin kyljestä ja kiitos hei tälle kaverille eli Jarnolle. Päästään testaamaan tätä nyt Jarnon piikkiä. Eli liput siis saatu tänne. Mä ajattelin, että täällä ei olisi hirveästi väkeä tänään, mutta täällä on ilmeisesti luokkaretki menossa just. No niin, ihan hauskaa tälleenkin, mutta siis me tultiin testaa Dudesonit Parkkiin tänään ja ihan valtava mesta. Katsojia riittää täällä. Lähdetään testailemaan. Kattokaa kuinka tyylikkäät sukat täältä saa. Hei, kattokaa, täältä löytyy meillä katsoja. Miten sä olit 8 aamulla tullut? Joo. Kello on nyt joku 13, 1 varmaankin tällä hetkellä. Mikä täällä oli parasta? Nää trampat. Sä haluat näyttää jonkun tempun meille? No mennään kattoon se vaikka heti alkuunsa. Mikä temppu täältä oikein lähtee? No niin, jännittää nähdä. Oi, no niin, tommosella video liikenteeseen. Kattokaahan tätä. Osaatteko tämmöstä temppua? Mikä siitä lähtee? Tyylikästä. Ja hei, mahtavaa, hieno. Okei, mut haastettiin just kuulkaas juoksukisaan täällä. Tuolla näkyy 2 sekuntia. Mun pitäis kyllä viedä tää. Housut on kiinni. No niin, nyt rikotaan ennätyksiä. Mä hävisin. Siis mä hävisin just 9-vuotiaalle juoksukisan. Otti varaslähdön. Se otti tosi rajusti varaslähdön. Mä kerron ehkä tonne henkilökunnalle ton. Seuraavana on luvassa tämmönen temppurata. Katsotaan kuinka käy. Tätä mä odotin innossani. Täällä on tämmönen Ninja Warrior rata, joten tosta laitetaan aika käyntiin. Ei toimi, okei. Eli siitä lähdetään vaan menee tosta. Wow, hei tää petti alta. Hui, okei. Mites tonne pitäis päästä? Ei tuu mitään vai? Tämähän menee tosi hienosti. Mitäs avustaja on mieltä? Tässä on kiipeilyskilleistä hyötyä. Tää näyttää menevän ihan Kyllä. helposti. Pikku apina siellä. Saanko mä jäädä tähän näin? Ai Okei, että nyt se menee tees. nivuset rikki. Ei mä oon ihan liian korkealla täällä. No, noin. Ja sitten... Tämähän on kuin Tartsani. Aika hienoja pyörähdyksiä. Onks tää vaikee? Oh. No niin, hei, läpäisty. Voiko mennä jo kotiin? Seuraavan luvassa kaareva pingispöytä. Tää ei taida olla kaikista jännittävin juttu täällä. Tää on kyllä aika tylsää videomateriaalia tää pingis. Joo. Mut ihan hauska. Lopetetaan pingis. Tää on mulle entuudestaankin tuttu tää futispeli. Varmaan tää pallo on näin iso. Koitetaan tehdä tässäkin nyt 1 maali edes. Ei! Ei Tomiin. Niin tein. Annetaanpas avustajan loistaa nytten. Eli suunnistetaan trampoliineille. Monenmoista tramppaa kyllä on, mutta onko pitkää? Mikä lähtee? Nice. Ei taida olla pitkää trampoliinia nyt sulle. Täällä ei ole pitkää tramppaa, mutta kyllä tässäkin pystyy ainakin tommosen trikin tehdä. Kroko. Ja 1 käsi pitäisi vielä irrottaa tosta. Melkein. Sekunnin ajan oli irti. Puoli sekuntia. Noin. Katse ylös ja käsi. Oh yeah! Otetaanko kertaa. skaba tässä? Otetaan vaan. Seuraavaksi luvassa koripallotrikkailua. Ui. Eli mun piste 0. Haetaan vaan 500 pisteen heittoja. Mä uskon, että mä voitan sillä. Ei oo mennyt yksikään. Noin. Mä sain 2500 pistettä. Katsotaan miten mulla menee. Sitten alkoi helpot 200 pistettä pois sieltä. Sulla on hyvä tykitystahti. Ottiko se noista molemmista? Palloja lentelee joka suuntaan ja ihmiset kiljuu ympärillä. 600. Muu! Täällä olisi pallomeri, mutta se on vaan alle 10-vuotiaille. Miltä avustaja kuulostaisi? Piilosta. Lähdetään mukaan. Koko tällä alueella. Eli me etitään. Miten me voidaan muistaa? Okei. Okei, se leikki. Niin se olikin. Me ollaan etsijät. Joo. 17 olisi hyvä määrä. Menkää piiloon. Okei. Aika alkaa nyt. Kauanko noilla on aikaa mennä piiloon? En mä tiedä oikein. 17 tyyppiä piilossa. Saat olla! 18. Mene vaan piiloon. Miten me ikinä löydetään noin? Eli 18 tyyppiä. Oh. Meidän täytyy pitää kirjaa. Lasketaan vielä 10. 9. 10 pitää ilmoittaa. No niin, me tullaan! Nyt lähdetään etsiä. Aloitetaan tosta suunnasta. Jätetään tää tasanne viimetteeksi. Näyttää siltä, että täällä alueella ei ehkä voi kukaan olla, ellei siellä tynnyrissä. Onko? Ei oo. Ihan hyvä. Mies tuo takana? Ei ollut.
Ei näy. Hei, ton takana sale on. Ai siellä? Ei. Mitäs täällä? Eli tossa te näette koko ajan 0 kautta. Ei, kato! Sieltä löytyy 3 kaveria ainakin. Paljonko siellä on? Kaikki löytyy. 3 kautta 18. 4, 5. Mitä? No niin, 5 kautta 18 löytyy. Hyvä. No niin, vauhtia. Mihkä sitten? Mennään vaan eteenpäin. Tikkuja pyllyyn. Tuolla. Eikö se ookin 5 mitä on löytynyt? Joo. Onko aika mennä ramppaparkkiin? Mennään vaan. Avustaja on paras löytäjä. Hei, katohan. Tää on vaarallinen paikka olla piilossa, mutta tuo patjan alla on liikehdintää. Kato, täällä liikkuu. Ei, sielläkin on joku. Noniin, 6 löytyy. Onks täällä lisää? Tuolla on ainakin. Katoppa ton patjan alle. Sieltä löytyy... Kuinka monta sieltä 7, löytyy? 8. No niin, 8 kautta 18 löytynyt. Siis voiks tuolla olla? En mä oo varma. Avustaja tyhjentää koko altaan. Tää on vaarallinen paikka, jos joku täällä olisi. Ei siellä Ei ole oo varmaan enää ketään. Me saatiin info. 2 täältä karkas johonkin muualle piiloon. Onko sä piilossa? 9. Eli 9. Eli puoliväli tällä hetkellä. Selvitetään. Onko täällä meidän 10. tyyppi? Ei ollut mitään! Me pränkättiin just. Oi ei. Väkisinhän täällä on jotakin. Miksi ketään ei mennyt näihin tynnyreihin? Jäitkö? Mä olin tuolla äsken. Oikeesti? Eli sä olit 10. joka löytyi. All right. Mikä täällä on? Sieltä löytyi 2! Hei! 11 ja 12. 11, 12, 13! Täällä 13kin! Olitte kaikki täällä. Vielä on 5 löytämättä. Löytyykö sieltä? Ei ollut tuolla takana. Hei, ne on siellä vain alle 10-vuotiaiden pallomeressä. 5 löytämättä. Täältä lähtee etsintäjoukot. Joo, tuolla on ihan selkeästi joku. Miten tonne pääsee? Nyt ollaan vain 10-vuotiaiden alueella. Ja me ollaan ihan eksynyt täällä. Se hauskaa teitä. Ei oo ketään. Ei, kyllä täällä on jonkun oltava. Avustaja tuhosi just koko jonkun majan. Mites toi ohjuksen kärki? Niin, sitä mä tarkoitin. Siellä varmaan on. Sinne pitäisi päästä. Noniin, raketin kärki. Mitä sieltä löytyy? Eikö ketään? Me tultiin ihan turhaan kielletylle alueelle. Sitten lähdetään. Täältä tulee poliisipartio. Noniin. Mitä me avustaja tehdään? Ei oo täällä. Hei, tieltä! Kyllä, vihdoin sut löydettiin. 4 olis vielä kuitenkin hukassa. Haluatko sä laverrella sun kaverista? Oliko sä yksin täällä? Joo. Se on kova luu, ei myönnä mitään. Toi on ainakin hyvin epäileväisen näköinen. Sua ei uskota nyt. Eli täällä oli joku muu sun lisäksi. Ja sieltä löytyy... Ei ketään, paitsi mites toi nurkka. Me taidettiin epäonnistua nyt tässä. Me ei löydetty kaikkia, oli liian hyviä piiloja. Se riitti meille. Me löydettiin mitä 13 tai 14 tai ehkä... Loput hävis. Niin, loput katos valitettavasti. Nyt on meidän aika mennä piiloon ja etsijöitä on tommonen 10 tuolla noin. Aha, nyt pitäisi löytää sitten piilopaikkoja. Avustaja jää setittämään tonne omia juttujansa. Pääsisikö tonne ylös? En mäkö sinne. Mulla on 1 paikka mielessä. Se on täällä näin. Ei varmana löydä mua. Täällä lukee, että ei läpikulkua. Saaks tänne mennä silti? No, ehkä. Mennään vaan. Toi kiinni. Sitten juostaan tänne näin. Mä ajattelin täältä tän nurkan. Oisinkohan mä tässä turvassa. Tällä lailla. Katsotaan miten käy. Siellä on aika paljon etsijöitä. Nyt pitää olla hiljaa. Toivottavasti avustaja löysi kans hyvän paikan. Näkyykö siellä ketään? Ei tainnut näkyä. Nyt kuulostaa taas siltä, että joku tulee. Oh no. Ei. Ei. Vitsit. Miten te näin nopeasti? Oliko eka paikka, jonka katoitte? Joo, oli. Kai mun avustaja on vielä elossa. Okei, lähdetään pois. Tänne ei varmaan saanut mennä. Noniin, tsemppiä avustaja, missä sä ikinä ootkaan. Ei, sutkin löydettiin. Ei mitään ylävitosia. Oliko hyvä piilo? Oli ainakin omasta mielestä. Niin oli mullakin mun mielestä, mutta löydettiin ihan supernopeasti. Katsotaan, Elää sanoi, että tää on loppunut. Tää on joku 20 sekunnin klippi. Ai mä en just kuvannut itteeni. Et, kato, sä hyppäät tästä johonkin. Loppuu. Toi on se, kun mulla antaa iPhonein käteen. Video loppui siihen kohti sulla, kun sä kapusit siitä noin. Ei hitsi. Sä olit siellä. No siis eikö joku hypännyt sun päälle, kun ne löysi sut? Ei, jotkut hyppi tossa ja ne ei löytänyt mua. Aika sitten hyvä jossain kohtaa piilo. joku sieltä näki mut. No pakko sanoa, että se kuva tuolta ei olisi ollut ehkä mitään parasta, niin ei se haittaa, että se jäi välistä. Nyt otetaan skapa. Kumpi pääsee pidemmälle? Ai viivalt ihan. Okei, Ja. N, Y, T, nyt. Nyt.
Oi. Oi. Ai. Nää on ihan hullut laitteet. Sä voitit tämänkin. Siirrytäänpä seuraavaan temppuosioon, eli akrotemppuja. Mä kiipeen hartioille. Joo. Eli hartioille kiipeäminen. No niin, tästä lähtee. Tää on tehty monesti. Tää on easy peasy lemon squeezy. Noin. Pää tulee tonne noin ja... Tadaa! Vielä yksi temppu ainakin. Hypätään tähän näin seison päällä. Napa näkyy, älkää kattoko sinne. Haluatko kertoa, mitä sulla on vyölaukussa? Sulla on vaikka mitä? Lasit löytyy, kuulokkeet. Toi on kätevää. Just puhuttiin tänään, että oispa tommonen laukku itselläkin. Pidä hommata. Seuraavaksi on apinapuu. Mä oon paikallani. Avustaja lähtee kiipeen ja nyt mikit kahisee varmaan ihan hullun lailla. Mä pysyn vaan jäykkänä. Hyvin menee. Tää kamerakäsi nyt vähän jännittää mua. Sori katsojat tästä mikin laadusta. Noi, tässä ollaan. Tadaa! Otetaanpa testiin tämmönen pehmustettu skuutti. Mä haluan kokeilla tehdä täällä yhden tempun. Missäköhän tämmönen temppu pitäisi täällä tehdä? Ehkä tuolla isolla trampalla, jos mennään sinne. Elikkä nyt on ainakin aikaa tehdä pyöräytys. Noniin, melkein jo. Okei, kyllä nyt sä saat sen jo. Moro moro, kattokaas tää temppu. Joo, let's go. Jätä liike. Kato mitä täältä löytyy. Branu hupparia. Terveiset vielä näiltä. Tilatkaa kanava. Meikään kanava. No niin, hyvä. Kiitos. Satako tänä vuonna. Siis nää kaverit tuli ihan mun takia tänne. Maksu itteensä sisäänkin vielä. Kiitos hei. Mahtavaa, että tulitte moikkaan. Täällä on viimeisenä voi rentoutua hierotatuolissa. Tää on vaan aikuisille. Noniin, tosta noin käyntiin vaan. Saanko mä nostaa vähän jalkoja ylös? Tähän tuoliin voi lopetella tän videon. Siellä joku haluaa vielä heiluttaa meille. Ai, puristaa just oikeista kohdista. Hei, kiitos paljon kun katsoitte tän video. Kiitos Dudesonit Parkki kun sai tulla tänne testailemaan tätä. Nähdään taas ensi kerralla seuraavassa videossa. Moi moi! Myös arvaamattomia